Terve! Mä oon meidän kerhotilalla kuvailemassa nyt tämän päivän treeniä ja tänään tehdään siis ihan pelkästään selkää ja keskivartaloa. Eli tehdään ihan semmonen treeni, ei ole niinkään sitä liikkuvuutta eikä mitään venyttelyä tai tällaista, vaan nyt ihan vahvistetaan. Lähdetään liikkeelle konttausasennosta. Tuttu liike, selän ojennukset ensin sinne selälle. Koko selän ojentaja lihas tekee töitä. Eli konttausasentoa tarvitset maton ja sieltä lähdetään nostaa vastakkainen jalka ja vastakkainen käsi ylös. Pidetään hetki ja vaihdetaan. Ylös, pidetään hetki ja vaihdetaan. Ja sitten me lisätään tähän jousto. Eli me tuodaan ylös ja joustetaan 3 kertaa ja sen jälkeen vaihto. Ja tätä tehdään 45 sekkaa. Eli joustoilla mennään ja lähtee nyt. 1, 2, 3 ja vaihda. 1, 2, 3 ja vaihda. Ja nyt kun sä teet niitä joustoja, niin olisi tärkeää koko ajan vetää vatsaa sisään. Eli ei päästetä alaselkää notkoksi, vaikka tehdäänkin ne joustot. Pyritään pitää koko ajan vatsa tiukka ja niin, että alaselkä ei lähtisi sellaiselle kaarelle. Jatka vaan. Ota hupparin pois päältä. 15 sekkaa jäljellä. Jousta. 2, 3 ja vaihda. Jousta. 2, 3 ja vaihda. Vielä viimeiset sekunnit. Hyvä. Käy sieltä kylkimakuulle. Ihan sillä makoilemaan, että sulla olisi käsi maassa, jalat suorana, vartalo tiukkana, niin että sä painat lantio eteenpäin, vatsa tiukaksi. Ja tää on nyt siellä PDF-kotitreeniohjelmassakin, että lähdetään nostaa jalkoja ylös. Siellä se nosto tehdään niin, että nostetaan eka toinen jalka ja sitten toinen jalka. Mutta me nostetaan nyt kummatkin jalat yhtä aikaa. Eli voit toisella kädellä tukea vähän sitä lattiaa tai sitä kroppaa. Paina lantio eteen, vatsa aktiivinen, pakarat tiukaksi ja täältä lähdet nostaa jalkoja ylös. Ja mennään 30 sekkaa per puoli. Antti mennä. Tunne se työ täällä päällimmäisessä kyljessä. Eli täältä pitäisi tulla töitä. Vaikea muuten pysyä pystyssä, jos ottaa tämän käden pois tästä. 15 sekkaa vielä. Mulla on vaan tällainen kova matto täällä, niin vitsi, että painaa tonne luuhun. 5 sekkaa. Ja hyvä. Käännä toinen puoli. Ja Antti mennä saman tien. Lähtee nyt. Pidä koko ajan jalat ihan yhdessä tässä liikkeessä. Koko ajan pysyy jalat yhdessä. 10 sekuntia vielä. Ja muista koko ajan se vatsa tiukkana. Eli tässäkään liikkeessä se ei saisi päästä se alaselkä notkolle, vaan niin meidän keskivartalolihaksilla me tuetaan sitä meidän selkää niin, että selkä pysyisi suht neutraalina. Ja huili. Toki meidän selkärankahan menee niin kuin vähän näin. Eli siellä sellainen luonnollinen pieni notko alaselässä on normaalia, mutta silloin kun me tehdään töitä meidän keskivartalon lihaksilla, niin meidän täytyisi pitää se paketti niin kuin kasassa täältä aktiivisena, kaikki vatsan lihakset. Koska jos se on koko ajan niin kuin liikaa notkolla, kun me tehdään töitä, niin sitten sinne tulee kipuja sinne selkään. Mennään nämä 2 liikettä uudestaan, eli eka ne seläojennukset, 3 joustoa ylhäällä ja Antti mennä nyt. 1, 2, 3 ja ylös. Jokainen jousto voisi viedä pikkasen ylemmäs. Hyvä tuki myös siellä lapatuessa koko ajan. Pidetään hartiat pois korvista. Pidetään yläselkä aktiivisena myös. Painetaan lapaluita ikään kuin vähän alaspäin. 15 sekkaa jäljellä. Ja viimeiset 5, 4, 3, 2,
1 ja vaihto. Hyvä. Sitten lähdetään taas niihin kylkinostoihin. Mä menen nyt näin, vaikka te ette nyt näe sitten mun naamaa, mutta ei se mitään. 30 sekkaa per puoli ja anna sen pään levätä ihan rentona siellä käden päällä. Ja lähtee nyt koko ajan täältä tiukkaa. Vatsa tiukkaa. — 15 sekkaa jäljellä. Viimeiset 4, 3, 2, 1 ja kierrähdä ympäri. Ja toinen puoli. Valmis. Lähtee nyt. Tee vaan. 15 sekkaa jäljellä. Viimeisiä viedään. Sitten vaihdetaan liikkeet näiden jälkeen. Viimeiset 4, 3, 2, 1 ja hyvä. Käydään seuraavaksi selinmakuulle. Jatketaan vatsoilla. Tehdään suorille vatsalihaksille hommia. Ja sitten sen jälkeen taas pyörähdetään siellä ympäri. Eli tämä koko treeni pyöritään aika lailla täällä lattian rajassa. Nyt tuodaan jalat ylös. Ihan simppeli vatsalihasliike. Eli jalat suoraan ylhäällä, kädet suoraan niskan takana, Lähdetään tekemään rutistus ylävatsasta. Tai koko vatsalihaksisto tekee töitä, mutta yläkropasta. Jonka jälkeen viedään jalat alas. Yläkroppa alas, mä puhun ihan mitä sattuu. Sen jälkeen jalat alas ja jalat ylös. Eli aina vuorotelle yläkroppa rutistaa, alakroppa laskee alas ja tulee ylös. Ja tämän jalkojen laskun sä voit tehdä myös vuorojaloin. Ja sitten sen jälkeen vasta rutistus. Okei? Mennään tätä 45 sekkaa ja lähtee nyt. Jalat alas, jalat ylös ja yläkroppa rutistaa. Ja aina kun viet jalkoja alas, niin alaselkä pitäisi pysyä siellä matossa tiukasti kiinni. Joko vuorojaloin, jolloin ainakin saa hyvän kontrollin sinne vatsaan, tai sitten kummatkin jalat samaan aikaan. Jos teet kummatkin jalat samaan aikaan, niin tee liike rauhallisesti, koska sun pitää saada pidettyä se alaselkä mahdollisimman lähellä mattoa, että sun vatsalihakset tekee töitä. 10 sekkaa jäljellä. Ja vielä menee. Hyvä ja huili. Sitten kierrätetään ympäri, napa mattoon. Taas selkätöihin. Nyt nostetaan kummatkin jalat ylös, pidetään yläkroppa alhaalla, nostetaan kummatkin jalat ylös ja potkitaan täällä ylhäällä koko ajan. Ja tätä tehdään 30 sekkaa vaan. Eli otsa sinne käsien päälle, jalat ylös ja sitten lähdet potkimaan. Okei, anti mennä. 30 sekkaa, nilkat ojennettuna. Yritä pitää hartiat rentona, jalat mahdollisimman ylhäällä. Tästä tulee sellainen kunnon paine sinne alaselkään. Vielä. 10. 8. Jaksa. 5, 4, 3, 2, 1 ja Hyvä. Mennään nämä uudestaan. Nyt kun nämä on vain 20 minuutin treenejä, niin meidän täytyy aika sellaisella reippaalla temmolla tehdä hommia, eiks niin? Okei. Sitten taas kintut ylös. Yläkroppa, kädet sinne yläkropan taakse, niskan taakse ja lähtee nyt. Jalat alas, ylös ja yläkroppa puristaa. Keskity vatsalihaksiin. Yksi varmasti siis selkäongelmien, yksi syy mikä on selkäongelmien takana on se, että monet luulee treenaavansa tosi hyvin ja paljon. Mutta sitten oikeasti kun monen vatsalihas-treenejä vaikka katsoo tai muutenkin lihaskuntotreenejä, niin siellä saattaa olla tekniikassa vähän jotain puitteita. Tai sitten ei keskitytä siihen, millä lihaksilla oikeasti pitäisi tehdä se duuni. Et vatsalihaksetkin monesti tehdään vaan niin, että heilutellaan vaan niskoja ja
heilutellaan jalkoja, mutta se, että meneekö se työ oikeasti sinne vatsaan, niin se on sitten eri juttu. Hyvä. Sitten taas ympäri, jalat potkimaan. Et opittaisiin keskittyä siihen, että mitkä lihakset tekee sitä työtä, jotta me saataisiin niin se oikeasti se hyöty siitä treenistä. Nosta jalat ylös ja potki. Tässäkin voit pitää vatsaa tiukkana. Taas ne vatsalihakset suojelee sitä alaselkää niin, että ei menisi liikaa notkolla se selkä. Viimeisiä sekunteja. Tee. 5, 4, 3, 2, 1 ja hyvä. Kierähdetään taas ympäri, pylly mattoon. Yritän puhua vähän hiljempaa, kun mietin, että tää kaikuu tässä kerhohuoneessa tosi paljon. Ja tässä on asuntoja kummallakin puolella. Että mä häirikö ketään. Ja kävin just muuten lounaalla. Meinaa tulla ruuat ylös. Nyt seuraavaksi mennään niin sanottuun veneasentoon. Eli kantapäät voi olla maassa. Jalat koukussa, nojataan taakse. Tuodaan kädet tähän polvien yläpuolelle. Ja lähdetään täältä kiertää yläkroppaa niin, että aina se toinen käsi, mikä jää paikalleen, jäisi ihan siihen polven päälle. Okei, tästä mä mahun tekemään. Tässä. Eli pieni takakeno, alaselkää vähän pyöreiksi, syvät vatsalihakset töihin. Ja sitten lähtee 45 sekkaa kierrä. Katse seuraa mukana. Pidetään sen pikkurillin sinne selän taakse kohti maata. Samalla saadaan tässä hyvä kierto rintarangalle, liikkuvuutta yläselkään rintarankaa ja samalla meidän syvät vatsalihakset tekee töitä ja ehkä vähän poikittaisetkin vatsalihakset pääsee sieltä töihin. 20 sekkaa jäljellä. Kymmenen. 8, ei sitäkään. 5, 4, 3, 2, 1 ja hyvä. Hyvin alkaa tuntua. Sitten käydään sieltä taas päin makuulle, napamattoon. Tuodaan kädet tänne niskan taakse, otsamattoon. Nostetaan täältä kyynärpäät voimakkaasti ylös. Ojennetaan kädet, tuodaan takas sormet niskan taakse, lasketaan kyynärpäät alas. Ja tällä mennään 30 sekuntia. Ootko valmis? Ja lähtee nyt. Eli kädet ylös. Ojenna suoraksi, tuo takas ja alas. Ja yritä pitää ne hartiat kuitenkin pois korvista. Tää on semmonen liike, mistä taas oikein niinku tekis mieli vetää niitä olkapäitä kohti korvia. Mutta me yritetään painaa niitä olkapäitä koko ajan alaspäin. Vaikka me nostetaan käsiä ja vaikka me ojennetaan kädet suoraksi, niin me yritetään silti painaa ne olkapäät taakse. Onpas mulla nyt tämmönen paita, että näkyy varmaan, että mulla on koko ajan hartiat korvissa, mutta ei oo. Ylös, ojennus, tai ainakin luulen, että ei oo. Ylös, ojennus. Viimeinen. Ja hyvä. Käänny ympäri. Toinen kierros näitä. Meillä olisi vielä yhdet liikkeet näiden jälkeen jäljellä. Sitten ollaan valmiit. Eli ei ole enää paljon. Nojaa taakse ja lähtee nyt. Ei ole ihan mikään hikijumppa tää, mutta aika hyvin tuntuu tuo keskivartalos kyllä. Ensi viikolla, tai itse asiassa nyt jo sunnuntaina, tulee sitten vähän semmoinen sykettä kohottavampi treeni. Eli mennään silleen ensi viikollakin, että on 2 sellaista vähän lempeämpää. Sitten on yksi tämmönen ikään kuin jumppa ja sitten yksi sykettä kohottavampi. Kaikissa muodoissa saadaan sitä liikkuvuutta ja vahvistusta. Ja näitähän voi nyt tehdä sit niitä etenkin, mitkä on siellä alkuviikossa ollut, niin hei ehdottomasti joka vaikka päivä. Ei haittaa yhtään. 4, 3, 2, 1 ja hyvä. Pyörähdä ympäri. 30 sekuntia. Kädet meni niskan taakse. Ja työ lähtee nyt.
ylös, ojenna ja takas alas. Ylös, purista yläselkää, ojenna. Voit vähän hidastaa tempoa, niin tuntuu vielä paremmin. Viimeisiä 5 sekuntia enää. 4, 3, 2, 1 ja yes. No niin, sitten lähtisi viimeinen vatsalihasliike ja viimeinen selkäliike. Lähdetään niin sanotusta meritähtiasennosta liikkeelle. Pyöhän tästä nyt suoraan. Näin. Eli kädet auki, jalat auki. Näettekö mitä mä teen? Ja nyt lähdetään täältä pumppaa samaa puolta, eli kättä ja jalkaa ylös. Ja tällä toisella kädellä me vähän työnnetään, autetaan niinku sitä yläkroppaa ylös. Mutta tehdään siellä poikittaisilla vatsalihaksilla töitä. Napautetaan sormi mahdollisimman lähelle jalkaa. Ja tehdään siis 20 sekkaa yhtä puolta ja sitten vaihdetaan vasta. Okei, ehkä mä menen kuitenkin mieluummin näin. Näette paremmin. Valmis. Ja lähtee nyt. Napautus ja alas. Napautus ja alas. Kymmenen sekkaa enää. Voit toki pitää myös sitä selkää siellä maassa. Eli ei tarvii nostaa näin ylös, jos tuntuu, että tänään siihen ei riitä rahkeet. Hyvä, vaihda toinen puoli ja saman tien menee ylös. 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 Tee vaan, tee vaan, tee vaan, tee vaan. 10 sekkaa jäljellä. Hyvin menee. Loppuun asti vaan. 5, 4, 3, 2, 1 ja huili. Käännymme jälleen ympäri. Napamattoon. Selkäkeinuja. Tämä on nyt semmonen, mikä voi olla vähän haasteellinen. Ehkä ei, ehkä on. Eli me nostetaan kaikki kädet ja jalat ylös. Ja sitten lähdetään keinumaan. Ja sitten jos tuntuu, että keinu ei tänään lähe, esimerkiksi musta nyt kun mä oon just syönyt, niin tuntuu aika epämiellyttävältä. Niin nostat vaan ylös, pidät niin pitkään kuin jaksat mahdollisimman kaarella, vatsa tiukkana ja lasket alas. Okei? 30 sekkaa tätä ja lähtee nyt. Eli ylös ja keinu. Ei pysty. Ei todellakaan pysty, kun just syönyt. 15 sekkaa jäljellä. Keinu vaan, jos keinuttaa. 4, 3, 2, 1 ja hyvä. Pyörähdä ympäri. Viimeiset meritähtilinkkarit. 20 sekkaa per puoli. Ja sitten aina 30 sekunnin keinu, sit se on siinä. Noniin, valmis. Ja lähtee nyt. Ylös ja alas. Ylös ja alas. Keskity vatsaan. Nyt taas semmonen liike, että pitäisi oikeasti keskittyä sinne vatsalihaksiin. Et vaan heiluttele kättä ja jalkaa, vaan mieti, että se voima tulee sieltä vatsasta. Joo, vielä. Mä näen sut kyllä. Tee. Hyvä, ja vaihda toinen puoli. Ja heti lähtee. Ylös, alas, ylös. Mietit, että se lähtee niin eka sieltä aktivoitumaan sen vatsa, ja sit vasta nostat ylös sen verran kun nousee. Viimeiset. 5, 4, 4, 4, 3, 3, 3, 2, 1 ja hyvä. Kierrähdä ympäri. Selkäkeinu. Vihon viimeinen 30 sekkaa töitä. Sitten sanon kiitos ja kumarrus. Nosta kädet ja jalat ylös ja lähtee keinumaan. Kävin siis tuossa Marimekolla lounaalla ja söin ehkä vähän normaalia tuhdimman lounaan niin kuin omaan makuuni. Sellaista oikein siis tosi hyvää sienilasagnea, missä oli siis tosi paljon juustoa ja jotain ihan voita varmaan, missä se oli tehty. Sitten pikku salaatia ja kahvit ja vähän vielä jotain kurpitsakeittoa ja pikku pulla myös. Nyt on täynnä. 5, 4, 3, 2, 1 ja hyvä. Tässä samalla
Marimekon mainos täällä meidän huudeilla Maritorilla, niin Maritori on se lounaspaikan nimi, niin kannattaa käydä. On tosi hyvät lounat. No niin, kiitos! Heippa!